Kaksi luuloa ei toteutunut. Luulin, että täällä tulisi olemaan loskahelvetti. Ja mä olin lähdössä niinku tekemään sutivan non-vlog-tyyppisen ratkaisun. Mä en tiedä, kuinka paljon mulla on akkua jäljellä. Ja mulla on nyt kaula-aukko vähän paljaana, mutta se katkaas mun rigidi fashion of the day, että onks niinku aika kovan näköinen ukko kuitenkin. Ja mun kaula-aukko tässä. Ai, mitäs mun nilkkaakin sattuu. Tää on tämmönen... Mä en muista, mikä päivä se oli tässä, kun yritin lähteä kauppaan ja en pystynyt tietysti kävelemään ollenkaan. Lintu meni siinä, mutta pitäisi olla nopeampi autofokus. Mä oon huomannut, että tässä autokrookkuksessa ei tietysti noin fokukset, niin ne ei onnistu laisinkaan nykyään enää. Että blurriä ja teitpä mitä hyvänsä, niin en mä. Ja siis joku asetus pitäisi vaan, että Lockhart oman fokuksen tiettyyn paikkaan siinä ja sitten et enää tingi siitä, niin kyllähän se olisi mahdollista varmaan asetuksien kautta plärätä, mutta kato, ei tää niinku silleen huono kuvan quality oo, jos tästä ottaa tällaisen still tai tolleen, tässä on tämmönen half breed auringon nousu menossa hybridimeiningeillä. Ja en tiedä, on ehkä huomenna lähtö palopuralle ja voi olla, ettei tuu niinku videoo, mut mä oon nyt joutunut lepäämään vähän sen takia, koska mä mietin edelleen, mikä on sopiva taajuus tai tiheys sille, että kuinka usein noit kuntoiluvideoit tulis. Jos sen tekee liian usein, niin mä tuuperrun ja menetän voimiani ja en pysty nukkumaan. Ja nukkuessahan se palautuminen just tapahtuu. Niin niin mä ajattelin semmoista uutta training regimeniä, missä ehkä tapahtuisikin 2 päivää lepoa, sit sen jälkeen hyvä, siis se on hyvä treeni, se nykyinen 17 minja käsipainot ja lankku. Mä arvostan sitä todella paljon ja se on täysin mahdollinen. Mut 42-vuotiaana mun pitää jotenkin asettaa perspektiiviin tää oma fyysinen aptitude. Ja se ei välttämättä aina oo se yhteen soveltuva näiden nuorekkaampien sielujen kanssa, vaan mun täytyy ottaa huomioon omat rajoitteeni. Mut 2 päivää herkullista lepoa ja sitten 1 päivä kaiken kattavaa plank ja cross trainer -treeniä. Niin se voisi olla kans yks semmonen suunnitelma, mikä mahdollistaisi sitten jatkossa pysyvämmän kuntoharjoittelun ilman, että tulisi niinku katkoksia sillä tavalla, että loppuisikin yhtäkkiä voimat kesken. Mut sit toinen variaatio, että laskisi sitä treenin määrää, mutta tekisi se joka päivä. Esimerkiksi 12 minuuttia joka päivä. Niin se on vähän... Mä en usko, että se on niin hyvä kuin keski-ikäisen miehen 17 min jumppa joka 3. päivä. Et sekin voisi olla vähän semmonen... Mä en hirveästi ole vielä osannut sanoa. Kai kun tässä vasta fine-tuunataan omaa kehoamme ajatellen. Että katsotaan omia fyysisiä rajoitteita ja yritetään tulla sinuiksi niiden kanssa. Auto tulee. Niin, sen takia se ei välttämättä heti loksahda kohdilleen, mutta sit kun se loksahtaa, niin se voi olla ihan miellyttävä. Tässä just niinku ollaan elämämme kunnossa ja tosi toiveikkaina edetään. Mutta nyt mulla on joku uusi
uusi nilkka pain. Mut se on hyvä, kun tulee näitä paineja. Kivut on aina uusia ja eksoottisia, niin siitäkin saa aina semmoisen oman riemukkaan alun päivälle, vai mitä sanoisitte. Tää V-logi, jonka piti olla non-V-log, niin tää menetti vähän tarkoituksensa siinä hetkessä, kun mä huomasin, että täällä pystyykin kävelee. Mä en eilen liikkunut metriikään ulos asunnostani, koska mä näin, kuinka hideous se keli oli. Semmosta viettävää vetistä loskajäätä, että kun seisoit paikallasi, niin sä silti ajelehdit tätä vinoa tietä niin kuin tohon suuntaan. Ja sitten mä olin, että ei helvetti, että eihän tänne voi enää ikinä tulla. No sit mä ajattelin, että no kuvataan semmonen irvokas non-V-log, missä tavallaan hitto kuten kameran saisi jonnekin. Kun tota pitäis kurittaa. Mut ei, kato, tuolta tulee juoksulenkkeilijä, niin ei oikein voi. Ja lamput sammuu ja kurittaja ja juoksulenkkeilijä, kaikki saapuu yhtä aikaa. Heti kun meinasin kurittaa lumikökköä, niin se on joku merkki ylhäältä selkeästi, että pitää vaan jatkaa matkaa. En ois heti tajunnut, että lumikökön kurittaminen saa aikaan näin globaalin vastareaktion. Ehkä ne lamput sammuivat ajossa ajoitetusti kello 6 am. Mä luulen, että mä lähdin himppun verran vajaa 6 liikenteeseen hakemaan vähän maitoa ja tollasta. Tuolla kaukaa valot on, niistä tulee aina joulunen fiilis ja sydämeeni joulunteen. Että kyllähän täällä niinku omanlaisessa fiilis on koko ajan tulilla. Ja mä oon tosi kiitollinen siitä, että tämä tie mahdollistaa nyt kulkemisen. Sillä. Toissapäivänä se oli kaikkea muuta kuin helposti kurre meni tuolla oralla. Teille se oli vaan yksi pieni musta pikseli, mutta se oli hieno Niilo 22 videossa, kun oli orava kuvaa. Orava futakee, mutta mulla se oli vain ohikiitävä musta pikseli. Katsotaan, jos se jäi tuohon puuhun, niin moikataan sitä, mutta mä vähän epäilen, että orava meni jo menojaan kauhun vallassa. Tässä jossain se oli äsken. Me oltais nähty kaikki jutut tänään, jos... Toi on hieno toi talo tuolla. Yksittäinen, hieman aavemainen. Varmaan tehty paremmat tilukset myöhemmin, mutta aluksi asuttu tossa. En tiedä. Mitäpä näitä spekuloimaan sen ihmeemmin, että... Tän näköinen aamu täällä tänään. Jaksaa pitää noita. Näistä jouluvaloista ei tingitä. Katsotaan mitä tapahtuu, jos mä yritän zoomata. Noista jouluvaloista ei tingitä. Kaipa se oli siinä tämän aamun suhteen, että
tuskin mulla mitään sen ihmeempää raportoitavaa on, että jatkan kauppareissua ja palataan taas joku päivä jonkinlaiseen asiaan. Vähän on semmonen olo, että vois kyllä taas yrittää kommittautua kuntoiluun vielä enempi. Mutta toisaalta nyt on tullut kuitenkin 16 jumppaa jo, ellei 17, se yksi ei ole siinä numerosarjassa mukana. Niin ei sekään nyt tavallaan tarkoita, että ei olisi tehnyt mitään. Vaan siis on ollut jumppaa, aktiivisuutta, vessan pesemistä, uunin, oven jynssäämistä ja kaikkea, niin ei nyt varsinaisesti voi puhua mistään epäaktiivisuudestakaan, joten kyllä näillä on hyvä mennä eteenpäin ja katsoa sitten jatkossa, että minkälaisia jumppakuvioita vai ryyppykuvioita ruvetaan kehittelemään, joten ei muuta kuin voimia tuleviin hankkeisiin ja ei muuta kuin moi moi!